Olen Andrea, olen Sveitsistä. Olen opiskellut jo monta vuotta suomea harrastukseni. Me olemme viidennen kerran Tainan Tuvalla. Täällä voi tehdä niin paljon asioita, esimerkiksi sauvakävely, saunoa, kalastaa, lukea. Me tykkäämme grillata ja pelata mölkkyä. Tai me teemme retkiä Jyväskylään, Lahteen tai Mikkeliin. Myös Sysmässä on lauantaina kaunis tori. Kun haluaa mennä ravintolaan, mä voin suositella ravintola Kivilinna. Tainan tuppa on kaunein mökki Suomessa.